Jos on oikein yrittää tiivistää semmoiseksi lyhyeksi paketiksi, niin voisi sanoa, että silloin kun mä tulin pääjohtajaksi, mä olin ollut ylijohtajana eli pääjohtajan sijaisena 6-7 vuotta ja tosiasiassa olin saanut tehdä aika paljon niistä töistä, jotka pääjohtajan luontaiseen rooliin aina kuuluu, ja kävi niin, että yleensä tämmöiset tulevaisuuteen vievät kehitystehtävät jäi sitten mun piikkiin ja niitä sitten tehtiin ja suuri muutos valtionhallinnossa oli juuri tapahtunut ja tapahtumassa silloin, kun pääjohtajuus siinä vaihtui. Ja sanoisiko tämmöinen kameraalisen kirjanpidon toimintatapa, jossa on tulot ja menot ja niiden perusteella katsotaan onnistuminen, muuttuukin tulosohjatuksi, jossa toiminnan vaikutukset on ne, joita ohjataan ja joiden perusteella arvioidaan, onko mennyt hyvin vai huonosti. Tämä muutos oli semmoinen, johon Valtiokonttori juuri niihin aikoihin asettui. Ja meille se tarkoitti sitä, että oli Valtiokonttorissa tosiasiassa oli 5 pientä valtiokonttoria. Jokainen toimiala oli oma laatuaan. Se oli syntynyt omalla tavallaan, sillä oli oma kulttuurinsa ja oma osaamisensa laji ja oma henkilöstöpolitiikkansa ja sitä ja tätä. Ja yhtäkkiä valtio muuttui ympärillä hirvittävän paljon ja huomataan, että se valtion suuri muutos edellyttää huomattavan paljon keskitettyä, ohjaavaa ja muita tukevaa kehittämistyötä. Ja meillä oli Valtiokonttori, johon luotettiin kauheasti. Se oli ehdottoman tarkka, varma osaaja panemaan toimeen niitä asioita, joita piti hoitaa. Mutta siinä oli kertynyt samaan aikaan osaamista tietää perusasiat todella tarkasti ja osata niitä hoitaa ja nähdä, mitkä ovat niiden ongelmat, jotta voidaan siirtyä seuraavaan kehitysaskeleeseen. Ja tämä havainto iski päähän silloin, kun otin pääjohtajan vastuuta. Ja meidän piti samaan aikaan koota Valtiokonttori yhdeksi. Yhdistää niiden osaamiset keskenään niin, että eri osaamislajit tukevat toisiaan. Taloushallinto tukee henkilöstöhallintoa ja henkilöstöhallinto taloushallintoa. Kirjanpidon menetelmä muuttuu, kustannuslaskenta on tullut käyttöön, tehdään tulossopimuksia. Ja rahoituskriisit on jatkuvia, aivan jatkuvia, niitä tulee muutaman vuoden välein vähän erilaisia. Ja senkin piti tukea suurta muutosta. Ja niinpä kokonaisuutena kävi niin, että tämmöisestä tehokkaasta, tarkkojen asioiden toteuttajasta tulikin laaja osaamisen yhdistäjä, joka tarjosi sen kykynsä eri sektoreilla viedä tasapainoista kehitystä eteenpäin ja avautua ulospäin. Koko valtionhallinto jakas kummaa, ei vain valtionhallintoon, vaan oltiinkin yhtäkkiä markkinoilla mukana monessa asioissa. Taloushallinnon muutosta ohjasi valtiovarainministeriö kustannuslaskentaa kehittämällä jo kauan ennen meitä, mutta me veimme sitä kaikkiin virastoihin ja kytkimme sen tulosohjauksen laskentaperustaisiin ja toimintatapoihin. Ei kestänyt kovinkaan kauaa siinä maailmassa, kun öljykriisit oli jo takana ja finanssikriisi oli jo takana ensimmäinen, taikka ties kuinka mones, mutta sanoisiko tällä osaajajoukolla se ensimmäinen suuri. Ja siinä vaiheessa valtiovarainministeriössä huomattiin, että ei siitä tule mitään, että meillä kotimaista velanhankintaa hoitaa Valtiokonttori. Sitten koko velkasalkkua pyörittää Valtiokonttori, mutta sen ulkomaisen velan ottaa valtiovarainministeriö. Näin ei toimi. Ja ministeriössä oivallettiin, ja meillähän ei ollut varaa sitä itse sanoakaan, että olisi pitänyt tehdä niin jo vuosia sitten. Mutta siellä oivallettiin, että velan ottaminen pitää kytkeä yhteen sen velan hoidon kanssa. Velkaa pyöritetään muuttamalla sitä monella tavalla eri valuuttoihin, eri korkoryhmiin ja eri riskiryhmiin, ja sitä optimoidaan. Se pitää olla kaikki yksissä käsissä. Tämä tuli Valtiokonttorin piikkiin. Me keräsimme osaamista, me keräsimme asiantuntemusta ja elimme siinä maailmassa ja valmistaudumme siihen, että se kasvaa vielä jyrkemmin tästä eteenpäin. Että meillä on kykyä viedä eteenpäin, sanoisiko vähän reteesti sanottuna, mitä asiaa hyvänsä, mikä vaatii valtionhallinnon tasosta kehittämistyötä, niin lähettäkää se asia Valtiokonttorille, niin se hoidetaan. Ja näin todella. Tämä oli semmoinen suuri kaari, joka toteutui siinä aikana. Sekin on vaikea kysymys, ja se on hiukan erinäköinen
jos asiaa ajatellaan niin kuin erityisammattitaidon kannalta. Ne oli huippuammattilaisia, valtiokoulutuksessa 200 huippuammattilaista. Niiden professioiden kannalta se on vähän erilainen se kysymys, se tulevaisuuden hallinta, kuin esimerkiksi pääjohtajan vinkkelistä. Jos mä katson sitä puhtaasti pääjohtajan suunnalta, niin se ei ole putki. Pääjohtajalla kuuluu olla kärpäsen silmät, jotka näkee kaiken liikkeen koko ajan miltä suunnalta tahansa. Ja pystyy sen aistimaan hyvin nopeasti, että missä liikahtaa, mikä muuttuu, onko tämä signaali jostakin uudesta, vai onko se jatkoa sille, jonka me jo tiedämme. Mä sanon, että hyvä pääjohtaja, hänellä täytyy olla äärimmäisen laaja yleissivistys. Historiaa pitää osata. Poliittista historiaakin pitää osata. Maantieteen historiaakin pitää osata. Aatteiden tulemista ja aatteiden menemistä pitää ymmärtää ja osata ja nähdä vähän eteenpäin. 5 tai 10 vuotta pystyy näkemään eteenpäin, kun seuraa mitä keskustellaan. Kulttuuria täytyy ymmärtää. Siltä kannalta mä sanoisin, että pääjohtajan kuuluu erittäin hyvä generalisti ja sen pitää itsensä sillä lailla ajantasaisena ja terveenä ja elinvoimaisena ja aina innostuneena, kaikesta uteliaasti innostuneena, mitä maa päällään kantaa. Minulla oli ilo ja onni käydä Helsingissä luultavasti sen ajan käsityksen mukaan parasta koulua, mikä Helsingissä oli tarjolla, suomalainen yhteiskoulu SYK, joka oli innostuneiden opettajien ja innostuneiden oppilaiden ja vähäisen kiusaamisen, mutta suuren riehakkaan uteliaisuuden niin hallitsema koulu. Mä olin kaikista aineista innostunut, mä tykkäsin koulusta ja mulla koulu meni hirvittävän hyvin, se ei ollut mulle mikään ongelma. Läksyjäkään ei niin paljon tarvinnut tehdä, jos oli niin innostunut, että tiesi ja muisti kaiken, mikä koulussa puhuttiin. No, meillä on hirveän hyviä opettajia, joista moni on jäänyt ihan elämän varrella mielikuvaksi ja esikuvaksikin. Ja yksi heistä oli biologian opettaja, Pertti Seiskari nimeltään. Hän oli välillä myöskin sisäministeriössä töissä ja tämmöinen ympäristösuojelun kehittelijöitä Suomen maan alkutaipaleelta. Hän keräsi ympärilleen, tai oikeastaan hän jatkoi koulussa jo pitkään elänyttä luontokerhoa Amici Naturae, luonnon ystävät. Ja hän kuljetteli meitä pitkin saaristoa niin Suomenlahdella ja linturetkellä. Ja hän opetti meitä viheltämään pillillä, niin että pyy tulee viereen ja istuu vaikka kädelle, jos näin vaatii. Ja hän opetti meitä täyttämään eläimiä. Ja mulla oli jääkaapissa valkoisia hiiriä, kun ne äiti löysi ne. No sitten se piti lopettaa se täyttämisharrastus, kun äiti ei pitänyt siitä, että ne oli ruokapaketeissa. Mutta tämänlaatuiseen maailmaan tämä Pertti Seiskari mut johdatteli ja olin siinä luontokerhossa mukana ja tunneilla aina täysillä ja kirjoittelin aiheesta niin paljon, kun siitä pystyttiin kirjoittamaan. Ja muistan, kun Seiskari jollakin reissulla sitten sanoi 2 kerhon innokkaimmasta. Toinen oli Juhani Lokki, sukunimi Lokki. Hän oli suuri lintuharrastaja. Mä olin toinen vähän samasta asiasta innostunut, mutta en nyt ollut niin hyvin perillä kuin hän. Ja tämä Seiskari sanoi meille 2 kerran 3 kesken, että no niin, sitten kun teistä pojat tulee aikuisia, niin saas nähdä vaan, niin te tulette hakemaan kilpaa professuuria tästä alasta sitten Helsingin yliopistossa. No mehän naureskeltiin siitä ja kaivettiin kaljapullolaukusta ja jatkettiin retkeä. Mutta mä jäin mieleen kyllä Juhani Lokista tulialan professori. Hän oli eläintieteellisen museon johtajana sen jälkeen niin 10 vuosia ja oli suuri tekijä alalla. Mäkin ehkä olisin mielelläni siihen ryhtynyt, mutta tulin sitten valinneeksi juridiikan, kun mä kotoa vanhemmat neuvoivat, että kyllä ne on aina ikävästi niskan päällä ne juristit. Sitten siihen päädyin ja se vei mennessään ja tässä ollaan. Mä olen saanut yhden niin hyvän neuvon ja sillä on niin hyvä taustatarina ja se on niin yleispätevä, että sen mielellään kertoo ja voi vain toivoa, että se on muillekin iloksi ja hyödyksi kuin mulle. Olen sitä jatkanut myöskin eteenpäin, kun olen sen perintönä saanut kaikille lapsilleni ja lapsenlapsilleni ja
serkunlapsille ja muille, joiden ylioppilasjuhliin olen tullut kutsutuksi. Mä olen kaikille pitänyt ylioppilaspuheen ja kertonut saman asian, jonka sain isältäni silloin, kun pääsin ylioppilaaksi toukokuussa 1963. Isäni oli koneenrakennusopin proffa teknisessä korkeakoulussa, eli Aalto-yliopistossa nykyinen. Ja hänelle oli sattunut vuoro, että hän oli jo sovittu vuosittain vuorot, kuka professori vie teekkarit opiskelemaan Saksaan, jossa oli siihen aikaan parhaat tekniset korkeakoulut, mitä Euroopasta tunnettiin. Ja isälleni osui vuoro siihen. Ja hän vei bussillisia teekkareita ympäri Saksan tehtaita ja näytti, miten autoja rakennetaan ja niin edespäin. Hän kirjoitti mulle henkilökohtaisesti käsin kirjeen, että en voi olla ylioppilasjuhlassa, siksi on minulle ikävää. Mutta voin sanoa, että luotan siihen, että ryhdytään mille alalle tahansa. Varmasti on sellaiset edellytykset siinä onnistua. Mutta yksi asia on, joka pätee kaikilla aloilla, ja omaksut tämä itsellesi. Ja se on se, että sulla on luovuttamaton oikeus muodostaa oma mielipiteesi kaikista asioista, joihin joudut ottamaan kantaa. Älä tästä oikeudesta koskaan luovu. Älä anna minkään etuuden, älä minkään haitan, älä minkään lupauksen tai minkään uhkauksen viedä sitä sinulta. Selvitä itse asia, ota siihen kantaa ja pidä siitä kiinni. Mä omaksuin tämän ja se on ollut erittäin kantava, todella kantava. Tällä olen selvinnyt. Se on yleispätevä, minusta se käy ihan mihin hyvänsä. Isäni oli saanut sen omalta isältään, joka oli talousmies, eduskunnan puhemies, diplomaatti, vaikka mitä, senaattori monilta ajoilta ja poliitikon elämässä tämä oli ollut kestävää. Ja sen saatteeksi tuli kommentti, että tästä kiinni pitäen, niin kuin politiikassa käy, niin tästä kiinni pitäen niin säilytät ja saavutat myös vastustajisi luottamuksen. Ja yhteistyökykysi on kaikkiin suuntiin auki, kun he luottavat tässä suhteessa sinuun. Et ole lahjottavissa, etkä painostettavissa. Se on ollut paras neuvo, minkä olen koskaan saanut. Ja se on riittänyt.